kesä alkaa kääntyä kohti heinäkuun loppuun. Se ei tarkoita sitä, että syömisen pitäisi loppua. Pate, kerro meille miksei. Koska sä laitat ton grilliin? Koska mä laitan sen grilliin. Koska sä muuta laitat? Laita sinne ihan liekkeihin. Sä voisit aloittaa heittämällä noin ruskeat pavut siitä tonne noin. Niin sit mä otan noin herkkareiden kannat. Onko tämä sama asia kuin se, mitä ne kutsuu mustapavuksi? Tässä lukee niin kuin black bean. No joo, sovitaan näin. On, kyllä. Sitten sä voisit sörsän mörsätä sen. Kuinka se tahnaksi tämä pitää tulla? Kyllä se saa mennä aika semmoiseksi. Refried beans. Joo, tää tulee vielä. Oho, katos kun tippu. Valkosipulin kynsi. Palaa. Palaa helposti. Tulee vaan paremmat grillausaromit muutenkin. Tulee. Nämä kaikki sieltä siirtyy suoraan. Ehkä mä suosittelisin, että kuitenkaan mitään asbestia tai jotain sellaista. Suoraan tuohon tuotteeseen. Ne aromit. Valkosipuli. Tosta noin. Yksi iso kynsi. Kun oot liian pitkään työskennellyt ravintolassa. Niin. Noi, sinne no, vähän. Kiva, vähän mun kenkään. Ja sinne niin. Ehkä sä haukuit just sen kuvauksen alkuun. Sitä ei saatu nauhalle. Pyöräyttelet sitä kurkkuu siellä vähän, katsotaan mitä siellä tapahtuu. Yes. It's getting black. No, saa riittää. Saakin. Noin. Sitten mulla on tupsulinen persillä, tämmönen kourallinen. Alkaa näyttää hyvältä se sun setti. Sitten heitä sinne vähän suolaa. Lopeta mössääminen niinkö? Joo. Jes. Sä heitit sen sinne. Sitten raasta parmesaania sinne semmonen puolet siitä palasta about. Okei. Mä otan paprikat haltuun. Tuli puhdistaa. Halki. Kesä vähän menee pidemmälle, niin alkaa olla vähän sekaviin nämä ajatukset. Niin. Mietin sen puhdistautumista tulessa. Vetää hiljaiseksi. Niin veti kyllä. Aina kun tuli puhdistautuminen. All right. Sitten mulla oli täällä tämmönen kulho, mihin mä lusikalla sujauttaisin, jos mulla olisi sellainen. Eiku täällähän tää oli. Nonni. Eli mä otan täältä näin. Heilauttelen tällain näin tätä mun veitsellä. Keitettyä bulguria. Ei vehnää. Eli kuskusia tavallaan. Ja. Tai niinku... Ton verran. Sit feta. Tällä kertaa sekoitus lampaan ja vuohenmaidosta. Puoli pakettia. Plätsänä 100 grammaa. Ja tuoretta minttua. Käsillä revitään tuommoista silppuhemmin väliin. Se pehmeä lehtinen yrtti, niin ei tarvi mitään järjetöntä vaivaa nähdä, että siitä saa jotain typerää suikalle. Sitten sä voisit repiä, sulla on se valmis. Hmm? Niin mulle basilikaa tänne vielä. Mä otan gourmet höylällä tosta vähän sitruunan kuorta taas. Avot. Väärä. Siellä oli mukaan. Tossa olis ehkä ollut. Pikkuhiljaa. Oi vitsi, mitkä tuoksut. Mm. Niin, siinä kyllä myös. Kombinaatio hyvä. Kombinaatio hyvä. Ellei parempi, paras. Pikku soija. Soijaa pukkaa. Huono juttu. Ja sit mulla oli tää seesamiöljy. Pari ruokalusikallista. Tää seesamiöljy on kyllä sellainen, mitä kantsi... Kandiala hyllys, joo. Se on niinku, antaa kyllä niinku makuu kaikkeen. Sopii kans vähän jengi, niin itämainen,
Sopii joka mesta. Okei. Laitetaan niitä täyttään sitten. Ai niinku puolet ja puolet. Niin, ei kun siis paprikoihin menee toi. Mut tähän menee tänne. Joo, okei. Okay. Mut tähän menee varmaan tällä veitsellä aika hyvin. Katsotaan, kyllä se saattaa tän lusikallakin pystyä. Kato! Tää veitsi, kova. No kyllä mäkin sain. Saitko? Sain. Okei. Okay. Ja okay. Siis ihan totta sain. Mut mikä tää juttu, ettei herkkusia niinku muka ikinä tarvi pestä? En minä tiedä, jätkällä on niin outoja noit kaikkia tommosia ihmeen jotain. Tosi epäurbaaneja myyttejä tai mitä noin onkaan, mut. En mä tiedä, mut siis niinku, eihän kukaan ikin pese herkkusia, niin. Mä välillä kyllä vähän pesen, pitää myöntää. Joo. Mut et niinku, sehän on likainen. Tai voi olla likainen. No pese sitten. Mitä se mulle kuuluu? Mä ajattelin, että se olis niinku kokkin antanut tähän jonkun vastauksen. Kato! Ei, ne nyt raaka fermentoidaan jossain. Myrkyissä. Mites kurkku? Whatever. Haluaisi sitä kurkkua vaikka välillä. Mä en tiedä, mitä sä haluaisit. Mä kato, mun täytyy saada se pilkottua tänne mun täytteeseen. Se grillaus antaa siihen vaan semmosen ihan uskomattoman uudenlaisen maun. Odotin, että se olisi tippunut maahan. Sitten nostat tota noin sinne grilli. Good. Kuinka kuumalle sä haluat nää? No semmoselle niinku kuumalle, mutta ei niinku semmoselle. Älä polta niitä. Se on mun vinkki. Vitonen. Sen olisi varmaan kokki kolmonenkin hyväksynyt. Ei. Tehdään tänne symmetrinen asetelma. Oh. Joskus meillä oli grillipihdi. Jouduttiin myymään. Ei ole enää fyrkkaa. Sit vaan tommosta. Eli otetaan nimenomaan tuota kaikki grillipinta kyytiin. Mhm. Aika jännä. Mm-hmm. Aika lihaisa maku tulee yhtäkkiä. On jotenkin, joo, kyllä. Jos muistaa vähän parsaa. Pikkasen joo. Ne on niinku parsa ja kesäkurpitsen välillä. Mm, joo. Ehkä se vaan johtuu siitä, että on lähinnä tuo koostumus, niin jotain grillattua kesäkurpitsen. Mutta avomaakurkku, sekin on koja ajettu. Saadiko tähän vielä enemmän omia, kun se on vähemmän niinku vetinä. Mutta tää on hyvä tässä niinku täytemeiningeissä. Nyt saadaan sitten tuonne vähän tuota grillimakua tuonne täytteeseen. Katso tätä. Katsojat tyrmistyy. Internet raivostui. Internet kiehuu. Koukokit nuolivat lusikkaa. Nikela nuoli lusikkaa ja teki sen jälkeen yleisölle julkisesti ruokaa. Kuinka epähygienistä. Ihan siis todella siis kuvottavaa. Niin jo. Noni, mitäs siellä? Lämmin on. Joo, ei oo kylmä. Heitäkö nää sen sitten? Nää saa pakata aika tälleen täyteen. Yks kerta kiellon päällä. Sinne vaan. No. Mikä se hiiloksen fiilis siellä on? Hyvä. No, kyllä se aika hyvältä on tuntunut tässä. Reidessä. No, siis silleen, että vasemmassa polvessa ei ole kyllä karvoja ollut vähän aikaa. Nyt syödään. 1, 2, 3. Ehkä jotain. Kyllä tässä voisi olla pikku tuli. Ehkä. Pikku tuli, ehkä joku
Eikö tätä sitruunaa olisi vähän puristaa sinne kaikille? Niin, no tähän päälle voi. Mutta mm. se on aina näissä herkkareissa vaan vähän tai tuppaa, pelättäisi vähän kuivuu toi pinta, mutta en mä tiedä, kun sä puraset tota ja toi vittu sieltä sisältä se mehu levii sun suuhun, niin ei sillä ole mitään merkitystä. No niin. Kyllä tois pitänyt pekoniin kääriä toi herkkari. Ai nyt hiljaa. Se on totta. Ja sitten ruokailuvälineiden puutteessa, niin syön esimerkiksi veitsellä tästä. Ei, kato, vedetään näin. Välillä mua kyllä häkellyttää, miten nerokas. Tää on ihan törkeän kuuma. Tätä ei kukaan ihminen voi laittaa nyt suuhun. Oikeesti jos Transformersit söis tätä vittu, niin nekin saatana sulais. Hiiman ei pystyis syömään tätä. Oikeesti. Tää lapset vaan nauraa. Nää alkaa aina kesäloma täällä. No tää on vähän tämmönen freesimpi sit on niinku vastapariksi. En mä pysty laittamaan. Pysty ei laittaa. Ole niin ei ole. Rupes heti viileneen, kun se poikkasit. On kuuma. Hyvä. Joo, tää toimii. Tai siis toimii toi toinenkin, mutta nää toimii niinku vähän eri tavalla. Mm, se sitruuna siellä. Joo, niin kyllä. Ja feta on vähän tämmöstä hapokasta. Tällehän just pitäis niinku enemmän syödä sitä dekiltä vaan suoraan. Ruvetaan niin aina pleittaa. Niin, mutta jengi haluaa sen niinku ruokapöydän. Ja... No, haluu, joo. Se kuminen, muovinen unikko liina siinä, niin tukemassa sitä mökkimaisemaa. Mutta sun pitää myös muistaa, että... Respect. Niin. No joo, sun pitää muistaa, että respect. Hei, muistakaa tekijät, respect. Grillipippuri vielä. Toinen tripla kesän loppuun asti. Pysykää samalla. Pysykää kanavalla. Pippuri kanavalla. Lepakko taajuudella. Pippuri aikaa. Pippuri fiiliksissä.